Polaris MSX 150 HO Turbo 4-stroke. Ja hänessä on vika. Käytiin sillä järvellä pyörähtää vähän kokeileen. Se näytti tältä. Check engine. Hänessä on vika. Ei tiedetä vielä mitä. Ensin kylmänä ei suostu pelaan, sitten ihan pikkusen joutuu houkutteleen, että saa edes menee mihinkään, ja nyt kun lämpes, niin nyt sietää. Ei siedä kylmänä oikeastaan kierroksia kuin ihan 2-3 tonnia. Nyt toimii jotenkin. Ei täällä ihan kaikki paukut on vieläkään kohdallaan. Otetaan tosta pari tiukkaa kurvia ja katsotaan mitä se tekee. Pistää remmi käteen. Kyllä siellä ahdin suhahtelee, että kyllä se jotain tekee, mutta tunteja täällä on tosi vähän. Jätetään vaikka toi poiju tuolta, vaikka viitta. Ei oikein sykkinyt laitteet. Ja laitehan on sen ikäinen ja sen mallinen suoritin vehje, että ei ihan joka nurkassa ja joka pajalla ole vikakoodin lukijaa, vikakoodia, pukkaa, boksia vaihdettu, kaikkea tehty. Niin nyt ruvetaan selvittämään, mikä häntä vaivaa. Ja sitten jos ja kun saadaan se kuntoon, niin käydään toisen kerran ajaa ja katsotaan, kuinka se kulkee, sitten kun se oikein kulkee. Ruvetaan ihmetteleen, että mitä ja kuinka. Siinähän se nyt olisi Polariksen konehuone. Polle, Belarus, lapsella monta nimeä. Tosiaan siinä näkyy kaksipyttyinen nelari 7,5 kuutioinen ahdettu bensiinimoottori. Eli oli aikansa kovimpia laitteita silloin 2000-luvun alkuun. Ja en tiedä näkyykö nyt kuvassa, tuolla on ECU-boksi, eli kyseinen boksi on siis ME 7.4, kohan se on. Aika tuttu monessa paikkaa. Ja possia lukee vähän joka puolella. Eli kaksipyttyinen ihan imusarjan ruisku. Siinä on puolat. Siellä lambda, ahtimen säätö, hukkaportti siellä. Ja sitten täällä on tuossa on ruuvikin pois vielä. Siinä on tämmönen MAP-anturi, mallia Bosch. Ja tuolla alhaalla imusarjassa toinen, eli 2 anturia. Toisessa on vain 3 piuhaa napaa käytössä ja tässä ylemmässä on kaikki. Eli mittaa lämpöä ja ahtopainetta ja nyt kun meillä ei ole tähän sopivaa piuhaa, eikä oikein Suomenniemeltä tahtonut mistään löytyä, tilattiin Amerikasta, Can Do Pro, semmoinen sivusto, käykää kattoo, voi laittaa linkin jos muistan. Sieltä saa sitten piuhaa ohjelmaa. Ohjelma mulla on, millä tänne pääsee, mutta ei sopivaa piuhaa. Pistoke tuossa, mistä saa vikakoodia pihalle. Eli plussa, miinus ja signaali, mutta ei ole semmoista sopivaa välikappale. Siis ei ole nyt liittimästäkin, vaan sitä johdosta ja johdossa olevassa järjestä, että sais luettua tuolta noita koodeja. Vilkuttaa vikavaloa ja ei tosiaan pelannut ja pelasi ja ei pelannut ja sitä ja tätä ja ja vikakoodit päällä ja minä sitten tuskastuin ja rupesin vanhanaikaisesti kokeilemalla etsiin vikaa. Eli yksi anturin piuha irti kerralla ja katsotaan mitä mikäkin tekee. Ja no siinähän kävi sillä lailla, että tästä kun otti piuhan irti, käynti huononi oikein huomattavasti. No tuolla on se toinen anturi tuolla alhaalla, tän joutuu tästä purkaa vähän letkua putkea pois. Otin sen sieltä, pistin tästä tämän ehjän sinne alas, oletetun ehjän, ja sen oletetun rikkinäisen tähän ylös. Käymään ja tästä piuha irti, ei mitään reaktio. Kun se on tässä ylhäällä, käy todella huonosti. Siitä voi päätellä, että no niin, se vika on siinä.
Se on tässä ja mittailin niitä. Näihin löytyy kyllä oikeasti arvoja, kun netistä jaksaa etsiä, että mikä napa tekee mitäkin ja mitä arvoja siellä pitäisi olla. Aivan eri arvot sitten oikeastaan vähän kaikista kuin tosta toisesta. Näin ollen voitaisiin päätellä, että no tässä on jotain vikaa. Vaihdoimme tämmösen sinne ja dadaa, vikavalo sammuu ja kone toimii. Myös lambda vaihdettiin. Siinä oletettavasti oli kans häikkää, niin se on turvallisempaa tämmöisessä vehkeessä vaihtaa se, kun se on käynyt päin helvettiä vähän aikaa jo, niin vaihdetaan se lambda. Se oli aivan musta ja nokinen ja paskanen ja se on nyt kans vaihdettu sinne ja nyt näyttää siltä, että laite pelaa, ei anna vikakoodia ja käy niin kuin pitää. Eli ihan rohkeasti ottaa piuhaa irti ja katsoa mikä vaikuttaa. Ja käydään ajaa ja kokeilla. Ei se siitä rikki mene. Kun ei vedä sillä naru kireellä, vaan koittaa, että mikä anturi vaikuttaa ja mikä ei, niin siitä voi nyt laskea pois niitä, mikä on ehjiä ja mikä on rikki. Et semmonen, mikä ei vaikuta mitään, niin siinä todennäköisesti voisi olla vika. Ei tarvi aina niitä vehkeitä, niin ihan samalla lailla ottaa tulpanjohdon irti, niin tietää, että käykö se sylinteri. Ihan samalla periaate tällainen etsiä niitä vikoja. Nyt vaan sattui nyt olemaan tämmönen mappianturi rikki ja se tuli sillä kuntoon. Eli vaihdettiin lambda ja map-anturi ja seuraavaksi lähdetään nyt järvelle. Ja niin. Katsotaan sitten toimiiko se. Mä ripustan ton kameran mun otsaan ja lähdetään päästään niin pirusti. Ja sitten jo aikaisemmin koitin tätä sillain, että onko tää niinku muuten kunnossa, kun se ei nostanut ahtopaineita kun varmaan puoleen väliin. Tuossa on vaan sellainen palkkimittari. Niin tästä ahtimen hukkaportilta letku irti ja kokeilee, niin ahdot nousi kyllä. Ja rupes ravia löytyy, mutta nehän menee ylittä ne ahdot, kun se ei säädä sitä ollenkaan. Niin pikkusen tuhisi vehje joo. Mutta siis sen verran koitettiin, että se on niin kuin noin teknisesti mahdollista sen toimia. En viitti kertoa enempää, joku pian rupeaa leikkiin. Tähän letkuun tekee pienen reijän, niin se ahtaa vähän ylitte heti. Tälläkään rikkoko vehkeitä. Siihen voi se holkin laittaa tonne sisään ja siihen vaikka millireikää ensin ja koittaa. Jos ei rupea ahtoja tulee, niin huijaa sitä porttia sillä, että tekee siihen vuodon. Äläkää tehkö, mutta silloinkin voi tehdä. Silleesti semmonen lyhyt oppimäärä tästä vianetsinnästä taas. Että ei se aina tarvita kalliita vehkeitä, aikaa ja tupakkia. Kyllä se sieltä löytyy. Ei aina löydy, mutta nyt tälläkin kertaa taas onnistui näin. Mä katon semmosen hyvän kelin, ettei tulisi vettä, kun tänään on räpsinyt vähän väliä vodaa, niin. Mennään koittaan, katsotaan kuinka tää pelaa. Nyt se pitäisi olla kunnossa. Turbiini en ole tarkastanut. Se on myös hyvin tärkeä näissä laitteissa, että se toimii. Tai että se on tiivis. Potkurin ja turbiinin sen ulkokehän, sen putken välissä ei saa olla kuin Aamulehden yksi lehti paksuudelta. Korkeinta. Ei ehkä sitäkään. Mieluummin saa vähän hipasta. Ei saa vuotaa ohittaa. Sitten sutii. Puhutaan, että sutii. Se huutaa eikä perseestä tulee vaan vaahtoa eikä se kulje mihinkään. Se pitää olla pumppu tiivis potkurin osalta. Ja lava kunnossa. Sitten pelaa. Joskus siitä tuli mieleen, niin meni Jettistä seisottavasta aikoinansa, niin tuossa Ratinassa kun lähdettiin siitä usein ajeleen, niin sieltä tuli koskesta aina kaikkea paskaa siihen silloin aikaan, niin meni Jetti ihan jumiin yhtäkkiä. Maukas vaan ja pyssäsi ja ei saatana edes startannut, ei pyörinyt. Niin täysinäinen tupakkiaski oli turbiinissa siellä lintsaantunut sinne, että hyvin se sattui sinne. Semmonen. Kuinka se sinne sitten pääsi menee, mutta siellä se oli. Ja kireessä. Mutta joo. Hei, tilailkaa taas ja peukutelkaa ja kattelkaa kaikkea. Moro! Mä pistin kameran päälle. Pidänkö mä
maistamaan kiinni tästäkö? Siitä rauhassa avaa kaasun. Nyt on oppitunti jetski ajamisen APD.